No niin, ensimmäinen öljyvaihto Universal sai 34T 0,6 litraa. Vaihdettiin öljyt, otettiin vanha pois. Siinä on uuden öljyväri ja se mikä tuli koneesta 2 tunnin ajon jälkeen. Eli siellä varmaan varastorasvaa tai jotain, mutta melkoiseen tummaa tavaraa. Ei kyllä niinku, ei läpinää. Että tota, kyllä ehdottomasti kannattaa. Ja tossa on sitten se uuden öljyn väri. Melkoisesti paremman väristä kuin sitten tää, mikä on 2 tuntia ajettu. Mä en tiedä, saako verkkokauppa komista. Varmaan saa tätä Universal. Muistaakseni niitä oli Jonsered. Ei kun Mäkkullo. No kuitenkin tämmönen systeemi. Sitten tulee tämmönen truutta mukana. Ja tää on ihan vaan putki päähän ja tuolta sisään ja sitten vedetään vanhat öljyt pois. Ja kannattaa siinä olla apukätenä. Toinen vähän nostaa tuolta, kallistaa tänne päin. Siellä melkein puolet jää tonne sisään, jos ei sitä kallista niin kuin 45 asteen kulmaa ja sitten imaset tuolta kaikkia pois. Eli aika hyvä, ehdottomasti suosittelen tätä. Ja en tiedä, onko tää hyvä öljy vai huono öljy. Tää on öljyä. Siis nää kuluttaa öljyä, niihin kannattaa laittaa öljyä ja vuoden välein kannattaa vaihtaa öljyä. Ellei jopa useammin, jos kone käy koko aika ja kauheasti työnnetään ja lykitään, niin vaikka 2 kertaa vuodessa. Tää nyt ei maksa kuin 20 tää sarja, niin tämmönen 06. 1 06 piisaa justiinsa tonne koneen sisälle, niin tota.